Tervetuloa tälle YouTube-kanavalle. Tämän päivän videossamme on huolella valittu sekoitus upeiden Instagram-mallien videoita. Tässä videossa puhumme siitä, miten sosiaalisen median muotimallit voimaannuttavat naisia. Sosiaalinen media on tarjonnut tilan, jossa muotimallit voivat inspiroida naisia esittelemällä muodikkaita asuja päivittäin. Monet muotialan naiset ovat rakentaneet brändinsä muiden naisten voimaannuttamisen ympärille. Muotia voidaan käyttää myös kaikenikäisten, rotuisten ja taloudellisten naisten poliittiseen inspirointiin ja voimaannuttamiseen. Muoti on ilmaus siitä, keitä me olemme. Mitkä tahansa asut päätät käyttää, ne kertovat paljon henkilökohtaisesta tyylistäsi ja mieltymyksistäsi. Se on ilmaisutapa, mutta myös voimakas avain muutoksiin. Naisten voimaannuttaminen muodin avulla on jotain vahvaa ja mahdollista. Muoti heijastaa myös versiota itsestäsi, jonka haluat maailman näkevän. Se korostaa yksilöllisyyttä ja antaa sinulle mahdollisuuden ilmaista itseäsi ilman sanoja. Jokaisella naisella on ainutlaatuinen tapa katsoa maailmaa, ja se heijastuu siinä, mitä hän käyttää. Jokaisen naisen versio voimaantumisesta on erilainen. Jotkut naiset pukeutuvat mieluummin vaatimattomiin vaatteisiin, kun taas toiset naiset haluavat paljastavampia vaatteita. Yksi tapa, jolla naisten voimaannuttamisen ympärille rakennetut muotibrändit voivat saavuttaa tavoitteensa, on olla osallistavia kaikenikäisille ja tyyppisille naisille. Tämä voi tarkoittaa kokojen tarjoamista petitkoosta pluskokoon ja näiden kokojen saatavuuden parantamista niitä ostaville naisille. Jokaisella naisella on erilainen tapa tuntea itsensä voimaantuneeksi muodin kautta. Tekijät, kuten taloudellinen asema ja etninen tausta, vaikuttavat suuresti naisten voimaannuttamisen ajatukseen. Kiitos, että liityit jälleen seuraamme tällä kanavalla. Jos pidit videosta, muista tilata kanava.